Joo, huomenta vaan, ja just heräsin ja olo on ihan jonkunlainen, ei enää silmävuora, ihan onneksi on lääkitystä, niin ihan kyllä se tästä. Nenä on vielä oikein tukossa, kun painaa nenä, niin se on kyllä tosi tukossa ja vähän tukkonen olo vieläkin. Onneksi tässä nyt on tää päivä aikaa vielä parantaa ja on lääkitystä, niin kyllä se tästä. Tää ulkonakaan ei ole mikään hieno hyvä ilma, että siellä on vähän tommonen niin kuin aika tämmönen räntäinen ilma on kyllä ulkonakin, että kyllä se tästä. Joo, eli pistetään ovet kiinni vaan, ettei. Kun mä ajattelin, että mä juon aamukahvia tuossa parvekkeella, mutta ei sitten juodakaan sitten, niin mä sitten keitin jo aamukahvia, niin tuossa itselle muutaman hyvän leivän sitten, tämmöistä hyvää leipää tuossa muutaman. Ja mä sitten taas minkälaista aamukahvi nyt maistuu, kun on vähän semmonen nuhanen olo vieläkin, mutta kyllä se tästä, kun otin tuossa vähän lääkitystä, niin kyllä se pitäisi mennä ohi tässä sitten, että ja on niin ollut semmonen, ettei jaksa tehdä mitään, vetää ihan voimat pois ja tämmöstä, mutta kyllä se tästä. Joo, mä tässä nyt nautin aamukahvista ja tästä aamuhetkestä ja täältä taas tähän.